Nyt ollaan sellaisessa paikassa kuin Rock Apina. Vähän outo nimi tolleen suomalaisittain. Jäättiin kiipeämään, tässä on näitä tällaisia kukkuloita tässä vierellä, niin tänne ylös. Tuolla alhaalla ei toimi ollenkaan kännykkä. Se on montus ja vissiin noi tukiasemat sit jossain sellaisessa paikkaa, ettei onnistu. Tuolla takana horisontissa häämöttää sardiinia jo. Ensimmäistä kertaa nähdään sekin. Peroliina on tossa noin suurin piirtein keskellä. Ei ole ennemmin näkynytkään Peroliinan varjoa pohjasta olleen, niin olen katsonut tällaisesta kulmasta. Ei oikein tullut tänään. Moottori joutui ajamaan aika paljon. Aamulla se herättiin sieltä edellisestä paikkaa, niin tuli sitä maininkin siihen lahelle hirveän paljon. Heilutti kovasti venettä, niin me ei syöty sammupalaa, nostettiin ankkuri ja lähdettiin menemään. Sitten syötiin matkan varrella. Jännä, täällä on tuollaista niinku pusikkoa on paljon täällä. Mutta on tää kyllä ihan metsääkin tuosta. Tuo pitäisi olla semmonen torni tuolla ylhäällä, niin ajattelin kiivetä sinne. Ja sit onks täällä joku niinku leijonan pään näköinen kivikin? No, jää nähtäväksi.